Eli saman tien pyörähtää käyntiin luokka 7B. Edelleen estekorkeus on metrin, arvostelu A20, mutta tämä kategoria on avoin Suomen hevosille. Ja radalle siinä juuri lähti Leena Lötjönen hevosella Väkevä. Siikalatvan hevosurheilijoista valmistautuvat Sanna Markkanen sekä Päivi Strandén. Tässä Suomen hevosten luokassa on ainoastaan 4 ratsukkoa ja tämän 7B-luokan jälkeen heti menee sitten luokka 7C, missä sitten nähdään puolestaan poneja. Kannukset kiinni.